taas. Tässä Syyrian puolelta kuuluu taas vähän enemmän ääntä taas. No, ainakin uutisissa tavallisesti se äänet, johon sille kuuluu, on se, kun sivilejä ammuta ja tapeta. Tässähän on nyt sellaista, kun Turkki on vähän äkäinen siinä, kun nyt on alkanut Syyrian hallituksen joukot ja sen Turkin joukot vähän ottaneet yhteen. Tässä on vähän niin kuin, että turkkilaissotilaita olisi 14 kaatu, 45 haavoittunut ja sitten sanotaan, mitä Syyrian puoleltakin tullut. Tässä ei oikein tiedetä tarkkaan. Eli tämä sotkutieto tavallaan vähän lähtenyt taas uuteen lukuun tässä vaiheessa. Nyt kun se edellinen oli, kun se ISIS suurin piirtein, islamiset suurin piirtein ajettiin pois. Ja sitten seuraava oli, kun se amerikkalaiset päättiin vetäytyä. Nehän edelleen vahtii tietyllä kurdialueella tiettyjä öljytuotantolaitoksia ja muita. Ja Tagula ampuu jokaisen, joka tulee liian lähelle. Venäjähän sai sen huomata, kun se tunki vähän, että sanoi, että ei, meillä on joukkoja siellä. Okei, amerikkalaiset tuhosi sen koko osasto, joka oli niiden kimppuun hyökkäämässä. Ne olikin kai venäläisiä, tosi palkkasotilaita, mutta pari sotaa oli kuollut, niin okei, ehkä siinä vaiheessa tajutaan, että ehkä ei kannata tätä tehdä uudestaan. Ainakaan ihan heti. Mutta tämä sotku on nyt tällaisessa tietyssä piirissä nyt. Venäjä pyrkii nyt edelleen hyödyntämään kaikkia osapuolia. Tässä on se termi frenemi, eli vihollinen ja ystävä samaan aikaan. Sehän on tietyllä tavalla, se on tukee, no, siinä on Turkin kanssa sopimus, tietynlainen. Niin kuin sitähän on puhetta, että ne oikeasti, että Turkki aikoo ostaa niitä ilmatorjuntajärjestelmiä, ehkä hävittäjiäkin jopa. No, en tiedä siitä sitten Venäjältä. Ja sitten Yhdysvaltojen tykkää siitä, että se NATO olisi menossa ja muuta. Errukan taas seikkailee aika rajusti tässä vaiheessa. Mutta Libyassa se on Venäjän suora vastustaja, kun ne on taistelevien puolien eri puolilla. Ja myös tässä Syyriassakin nyt näkyy taas selvemmin, kun Venäjä tukee al-Assadia sen, mitä se Turkki haluaa pois vallasta. Ja nyt niiden joukot on eka kertaa ottanut yhteen, ei tosi Venäjän kanssa. Eli tämä on aika mielenkiintoinen tilanne siinä vaiheessa. Eli kummalle Turkki viittiksi ottaa riskiä aloittaa hyökkäyksiä ja Venäjä vastaa siihen jollain tavalla, että tässä on niin kuin koko ajan haetaan sitä rajalla ja tasapainoillaan siinä, että uskallaanko tehdä paskamaisesti sitten ja mitä sitä seuraa. Venäjä kai toivoo, että se olisi liian tärkeää, ettei kukaan kusetta sitä. Ehkä se tällä tavalla sen aseman yrittää saada, että Turkki ei viiti, koska se on tietyllä tavalla maalannut itseänsä nurkkaa jossain määrin, että se ei uskalla, kun se tarvii Venäjän ohjuksia ja muita, että paistaa Yhdysvallat ja EU jotenkin kaukana ja kiristettyä niillä jossain määrin, mutta kun se ei tiedä, toimiiko se täysin. Eli tässä on vähän tasapainoilua, ellei joku kämmää pahasti ja no, sitten tuleekin mielenkiintoinen sotku. Ja al-Assadin, sen Syyrian hallinnon kanssa Venäjä taas, no kavereet, pitäkää meille se laivasta tukikohta ja muuta vastaavaa, niin me tuetaan siitä. Mutta sinne se al-Assad haluaa ne kapinalliset pois, jota Turkki tukee, ja samalla sitten se haluaisi myös Iranin pois, mutta kun se ei saa sitä, sen takia koko Etelä-Syyria on vähän melkoisessa sotkussa siitä osin. Mutta tässä on se, että Syyrian hallinnolla ei ole oikeastaan muita ystäviä iso kuin se sellainen, joka voi jossain määrin luottaa kuin Venäjä tietyllä määrin. Kurdit, no ne on sen kapinoitsijoita jossain määrin, mutta niillä on jonkinlainen sopimuksen tekivät, jonkinlaisen. Ja Iran, no se ei olisi pärjännyt Syyrian hallinto ilman sitä Iranin niitä uskonnollisia fanaatikkoja ja palkkasotilaita, jotka meni tappelemaan sinne päin, pitämään ne vääräuskoiset kurissa ja niin poispäin. Mutta se taas ärsytti Israelia, joten se yrittää Etelä-Syyriassa, Syyrian hallinto harvemmin, vaikka siinä välillä on vähän yrittänyt, mutta Israel on vähän antanut turpaa sille, tuhannut niitä jotain asemia ja muita vastaavia, jos se yrittänyt siinä. Eli Iran yrittää hallita Etelä-Syyriaa. Ja Israel ampuu niitä aina sen mukaan, kun näyttää, että se yrittää asekuljetusta tai muita vastaavia tehdä. Eli se on vähän vaikea tilanne tässä vaiheessa. Ja venäjäläiset, ne ei astu Israelin varpaille missään vaiheessa. Ne kertovat, että okei, me ollaan tässä vaiheessa, saatte tehdä tällä alueella ihan mitä lystää, että me ei puututa siihen missään vaiheessa. Kato, kun Israelin ja Venäjän kauppa on kohtalainen kanssa, ja se ei ole pakotteessa niin kuin Venäjää vastaan. Yllätys sinänsä. Siinä on yksi kohta, josta voi Israelia haukkua, jos on vähän inhoa sitä. Mutta tämä tilanne on niin kuin siltä osia sitten. Ja Iranin kanssa, no Venäjä tietysti yrittää kauppaa käydä tietyssä määrin, mitä se nyt pystyy, ja jollain lailla käyttää sitä. Mutta pitää muistaa, että vuosisatojen
vihollisuudet on Iranin ja Venäjän välillä ollut aiemminkin, samoin Turkin ja Iranin välillä ja muita vastaavaa, samoin Turkin ja Venäjä. Tämä on niin kuin mä sanoin, sellainen kilpailu, että kuka puukottaa toista selkää ensimmäisenä ja tehokkaammin. Tai ne puukottelee toisiaan aina vähän väliä tietyllä tavalla, mutta ei ehkä nyt tällä hetkellä niin kovaa, koska ne tarvii toisiaan, sen takia se frenemi. Tai ainakin Venäjä olettaa, että ne tarvii sitä enemmän kuin ne tarvii niinku toisiaan sinänsä, että Venäjä on pakko pitää liittolaisena. Sillä tavalla se on saanut itseensä niinku siinä maassa jossain määrin. Ja mä edelleen luulen, että Iran on se, jota ne kaikki yrittää puukottaa ensin jossain määrin. Ei ne siitä välitä merkittävästi. Iranihan talous on hemmetin tiukalla, kansa on kapinoivassa ja muissa vastaan. Sen täytyy vielä, sit se ehkä yrittää jotain, yrittää, että se saisi pidettyä mainettaa ja muita. Että me ollaan edelleen pelissä ja muissa, eikä vaivaa yhtään ennen kuin talous alkaa oikeasti rusentua hemmetisti. Se koko ajan pahenee vain. Eli tää on melkoinen sotku sinänsä. Ja vaikka Venäjällä on omat ongelmansa, ja varmasti Syyriassa, se on ehkä asettanut itsensä, niin kuin sanoin, siihen frenemitilanteeseen, hyvässä tilanteessa, että kaikki tarvii jossain määrin sen apua, pysyäkseen jossain määrin pystyssä. Ja Venäjän pettäminen, siis kunnolla, ehkä ne yrittää vähän sitä pettää, niin kuin puukottaa, ettei sitten tulisi pahaa tilannetta, mutta tässä se tilanne on, niin kuin Venäjää tarvitaan. Iran ei niin kuin pärjää siinä Etelä-Syyriassa, Israel tuhoaa sitä koko ajan. Assad ei pysty niin kuin sisällissotaa kunnolla voittamaan ilman Venäjän tukea. Ja Turkki taas, no se ei oikein pysty pohjoisessa Syyriassa olemaan kunnolla, jos Venäjä ei niin kuin sallisi tätä jossain vaiheessa. Eli, ja miten sitten tässä kaikessa muussa sotkussa, kurdit, amerikkalaiset, kaikki muut valtiot, Saudi-Arabiasta ja muihin eurooppalaisista sitten liittyy. Eli Venäjä on se, jonka armosta niin kuin tapahtuu kaikki Syyriassa tällä hetkellä. Katsotaan, mikä on seuraava pelaaja, joka niin kuin vähentää vaikutusta. Amerikkalaiset oli viimeisin, joka vähenti vaikutusta. Se aiheutti muutoksen. Mikähän on seuraava? Henkilökohtaisen veikkaukseni, että se on se Iran, vaikkakin Turkki tuntuu